Joo, Leemus Kallio, kun hän on pelannut tällä kaudella useamman ottelun edustuksen paidassa. Tänään tosiaan punakypärä pääs. Alanen pyörittää siellä hyvin. Alanenkin on vetänyt itselleen tuon tyylikkään. Ketterä Tukonen, sieltä tulee sitten ensimmäinen maali, kiekko toimittaa Forsblom maalille, se kimpoilee sieltä jostain, en tiedä ottaako se osumaa, mutta Forsblomin ohjaus kohti maalia näyttää, että mies menee myös itse sinne tuulettamaan ensimmäisenä, ja näin ollen ottelutilanteeseen 0-1. Tuo olisi mielenkiintoista nähdä itsekin uudelleen, että miten siinä kävi, roiskaisu sinne maali, oliko se niin kova maski sitten Blomqvistin edessä siinä. Alanen ja Varttinen aluksi pyörittelevät tuota kiekkoa, sitten se tulee viivaan. Näin nyt tästä, hyvin pelaa sen Alanen. Sieltä lähtee rannen laukaus ja se menee sitten kiekko Vantaalle. Viime kaudella, kun pääsin näin selostamaan useammankin kiekko Vantaan ottelun, niin Roperin, eli kyllä silloin jo mahtava tällä kaudella, ehkä vielä parempi. Nyt pääsee hyvin sieltä tulemaan! Hienosti pääsee tulemaan Arttu Lausniemi ja vähän siinä nukkuu sitten ketterän YV-viisikko. Ja näin Arttu Lausniemi painaa alivoima maalin, siellä kello vielä juoksee meidän ruudulla, mutta sillä ei ole mitään väliä, vaan tosiaan Lausniemi painaa ottelun tasoihin 1-1. Olipa fantastinen suoritus nuorelta S-lainalta, ei voi muuta sanoa, hienoa tekemistä. Siinä ensin Lausniemi itse karvasi alasta vastaan, sitten hän itse vielä karvasi tämän toisenkin kerran iski. Ja aika kaukaa lähtee laukaan, koska syöttö menee sitten aivan, se oli uskomattoman huono syöttö, siellä on yhtään, ei sitten yhtään punapaitasta, mihin sen laittoi. Varttinen tulee toisen päälle, Alanen veivaa kiekon maaliin. Ja no ei se nyt mikään hirveä yllätys ole, että se on hirveä yllätys, että Jere-Mattias Alanen tekee maalin. Tämä on hänen 24. ottelu tällä kaudella, 22. maalinsa. Mutta kyllä sen täytyy sanoa, että tuo Meisaaren syöttöllä hyökkäyspäässä, kun ei yhtään kappaletta omia pelaajia siinä keskustassa. Kiekko tulee siihen, nyt on Uomala tuolla sitten selittelemässä jotain. Mutta tässä ensin Varttiselta aivan fantastinen, imeisinä kaksikin pelaajaa itseensä. Ja sitten tuo ylivoimaa jäljellä, Paasovaara. Nyt on hienosti pelattu, mutta siihen tulee maila häirintää ketterältä. Loistava katko, Veisterinen viivassa. 3 sekuntia enää jäljellä, tätä on, sitten tulee maali. Sekunti jää kelloon. Se on tarkkaa työtä Hermekseltä. Luhanka pääsee pois ja Hermes jatkaa vielä 1:10 ylivoimalla. Maalin tekijänä Ville Heikkala, mutta siinä on kyllä kelloa vastaan tarkkaa työtä Kokkola Hermekseltä. Tekevät tosiaan Ville 3 vastaan tämän maalin. Toinen rangaistus loppuu, mutta toinen jää vielä voimaan. Tämä erä alkaa Hermekseltä fantastisesti ottelutilanteessa. 2-2, siinä lähtee Vesterisen laukaus. Ja omalle joukkueelle Paasovaarosen rahoittaa viivaa Vesterisellä. Näin Hermeksen ylivoima nyt sitten käyntiin. Ei tätä alkaa muutama sekuntina jäljellä, mutta tuleeko siitä? Maali kyllä siitä tulee ja sen tekee lopulta. Todella ylimielisesti tuulettava Erik Ahopelto. Näin Hermes tekee 2 ylivoimaa, tätäkin jää sekunti jäljelle. Nyt oli kyllä sitten Hermekseltä aika mautata tuota kellon manipulointia. Tuossa sekunti ensimmäistä jää yhä, sekunti toiseen. Sitten Erik Ahopelto siitä maalineesta. Aika samantyyppinen maali. Tällä kertaa Vesterinen antaa, no joo, ei se ehkä ihan samantyyppinen. Tuolta tulee tuo Paasovaran laukaus ja sitten nyt voi tulla ihan mitä vaan. Karjalainen, no tuli huono syöttö, Ahoniemi. No kuten sanoin, ihan mitä vaan. Reini laukoo ja se on siinä. Quarterback, lähes Tom Bradyn tasoinen quarterback. Roope Reini painaa ranteella kiekon maalin. Se on miehelle kauden 4. maali, 4+20, 24 pistettä 24 otteluun. Pakille kovat tehot, piste per ottelu. Roope Reini tuo ylivoimalla ketteränä tasoihin. Sieltä muuten taas Ahoniemelle syöttöpiste. Karjalaiselle syöttöpiste ja Ahoniemelle syöttöpiste. 2+21. 80 minuuttia jäähy. Ja noin. Loppuun saakka Tuupanen. Ei, joten Blomqvist tulee peleille mukaan ja saa työnnettyä kiekkoa eteenpäin. Forsblom, Ahoniemi. Ahoniemi, P-pistelukalla toimitus lähtee, siellä on hirmuinen hässäkamalla, Alanen siirtää sivu, Reini Forsblom, ja sinne se menee, Mikko Ahoniemi kauden 3. maalaan, 11.4 sekuntia ennen loppua, ketterä tasoittaa tämän ottelun, siellä oli kamala taistelu maalin edessä, ja lopulta Ahoniemi sen tinttaa. Ahoniemi tinttaa ottelun tasoihin lukemiin 4-4, ei voi kuin sanoa, että Hermeksen uskomaton taistelu tänään, se ei ainakaan vielä riitä.
tuosta sen vielä joku saa käännettyä sen takatolpille. Ja Ahoniemi tinttaa ja pelinumeroihin. No niin. Ensimmäinen vetäjä Ketterältä. Jere-Matias Alanen. Askiin. Hermes maalille. Joel Blomqvist. Ja sieltä lähtee Alanen. Alanen tulee rauhallisesti, ottaako kentän tuossa, pyörittää veivaa, mutta plumma. Ja Blomqvist venyttää potjan eteen, veikkaan, että Erika Hopelto tulee Hermekseltä ensimmäiseksi vetäjäksi, ja niin se tulee. Erika Hopelto on äärettömän, on kyllä väittäisi, että ellei sarjan paras, niin ainakin parhaita rankkarin vetäjiä. Erika Hopelto vastaan Santeri Lippiänen. Mitä tekee Hopelto? Hän on näissä äärettömän hyvä. Ahopelto tulee. Ahopelto ihan rauhassa lähtee luukuista hakemaan. Nyt oli vähän ponneton. Okei, tuolla se on tehnyt aikaisemminkin niitä. Mutta ehkä tosiaan Lipiänen luki tämän jo Ketterästä. Ketterästä. Luki tämän aikaisemmista peleistä, niin piti sanoa. Arttu Rämö vastaan. Joel Blomqvist. Sieltä lähtee Rämö. Tulee. Veivaa. Pikku veivien luukuista lähtee hakemaan, mutta maali se oli. Oho, katsoin aluksi, että Blomqvist se torjui, mutta kyllä se ilmeisesti maali oli, kun tuomari maalia näyttää. Niin maali. Eli tosiaan Ketterä tekee siinä ensimmäisen maalin tässä kisassa. Hermekseltä vetämään Eetu Paasovaara kultakypärä vauhtiin. Paasovaara kiertää kaartaa, lähteekö laukomaan Paasova? Ei, nyt menee liian pieneksi. Ja Lipiänen lukee tämän myös hyvin. On kyllä äärettömän tyylikästä maalivahtityöskentelyä Santeri Lipiäiseltä tässä ottelussa. Matt Silvanelle terveisiä, ei tuu ylityökorvauksia. Nämä menee niin kuin ihan pro bono, eikö se niin pian sano? Ja sieltä lähtee sitten seuraavaksi Mäkitalo Ketterältä myrittämään Blomqvistin ohitusta, ja se on hieno maali. Ketterä kahden maalin johtoon. Ja nyt on sitten Ermeksellä jo tiukka paikka. Pikkuhiljaa pitäisi ruveta kiekkoja maaliin saamaan. Neljäs vetäjä Hermekseltä sisään. Eli onko se nyt niin, että Westerisen on pakko tehdä? Jos se nyt ihan väärin tätä taas lue. Westerinen liikkeelle, Lipiäinen maalla, Westerinen lähti, no niin, sehän melkoinen suoritus oli. Eli ei se vielä mennyt poikki, montako vetäjää tässä on, mä oon ihan pihalla. Ei nyt, anteeksi, joo, se oli kolmas vetäjä tosiaan Hermekseltä, joo, näin se on, kun tässä oikein nyt rupean tarkemmin katsomaan. Se oli kolmas vetäjä, nyt lähtee siis neljäs vetäjä, elikkä Reini. Reini liikkeelle. Reini, ja sen pystyy Blomqvist torjumaan. Ja nyt tosiaan ollaan siinä tilanteessa, että Hermeksen on tosiaan tehtävä. Menin jo yhden. Pete Hämäläinen laittoi muuten ennen kisaa, ja tuossa pitkästä aikaa rankkari. Lipiänen on todella hyvä rankkari torjua. Hans katsoa, kuinka käy. No, hän on täysin oikeassa. Lipiänen on ollut fantastinen tänään. Toki yhtä yritystä ei tarvinnut tässä torjua. Sedlak. Sieltä tulee Sedlak. Sedlak, lähteekö veivaamaan, lähtee laukomaan, ja Imatra Ketterä ottaa tästä kaksi pistettä Hermekselle, yksi piste. Hieno taistelu tässä näiden kahden joukkueen välillä. Lipiänen ottaa kaikki kiinni, tai ottaa itse kolme kiinni, ja yksi meni sitten ihan mihin sattuu. Mutta fantastinen ottelu.